Hei, mun nimeni on Ossi Oikarinen, mä oon F1-insinööri ja ajan kilpaa kiihdytysautoilla. Nyt mä näytän teille, miten RVS-käsittely tehdään henkilöautoon. Koodiväriltään siniset RVS-T-tuotteet on tarkoitettu vaihteiston käsittelyyn. Ohjeen mukainen käsittely on tässäkin tapauksessa helppo ja nopea toteuttaa. Tuotepaketista löytyy ruisku, pieni letku ja RVS-geeli sekä selkeä käyttöohje. Letku liitetään ruiskuun. RVS-geeli tyhjennetään kokonaan ruiskuun. Pidä ruisku pystyasennossa, kun laitat männän paikoilleen, jotta geeli ei roisku pois. Ruiskuun imetään noin 20 ml vaihteistoöljyä täyttöaukosta ja hieman ilmaa, jonka jälkeen geeli ja öljy sekoitetaan keskenään. Ravista ruiskua pystyasennossa vähintään puoli minuuttia. Seos palautetaan vaihteistoon täyttöaukon kautta. Aineen lisäyksen jälkeen vaihteistoa on käytettävä mahdollisimman paljon eri vaihteilla.